Moi. Tänään mä ajattelin näyttää teille täällä Juran Ena 8 kahviautomaatilla pari eri kahvijuoman valmistusta. Ja aloitetaan ihan tällä, mitä mäkin juon eniten, ihan tää normaali kahvi, johon mä käytän tässä tätä kaffaroosterin Herra Korppia, joka on tosi tummapaahtoinen ja toimii erittäin hyvin tällaisena normikahvina. Ja tästä automaatista valitaan, tää on näin helppoa, tästä vaan otetaan tää ensimmäinen itse asiassa kahvi ja painetaan tosta, jolloin se näyttää alkuun ton papuinaton vahvuuden, sitä pystyy säätämään. Ja sen jälkeen kun se kahvi alkaa tästä uuttumaan, valumaan tuohon kuppiin, niin sen jälkeen tästä voi vielä vaikuttaa sitten siihen jo ohjelmoituun kuppikokoonkin, jos haluaa, että sitä kahvia on enemmän. Mutta kannattaa suosia tietysti niitä optimoituja uuttomääriä, niin se kahvijuoma on sitten aina myöskin parasta mahdollista. Eli tästä painetaan. Sieltä se nätisti uuttuu siihen kuppiin. Tästä tosiaan pystyy nyt esimerkiksi, jos mä haluaisin, niin voin tästä esimerkiksi laittaa siihen 10 ml lisää. Mulla on tossa siis se optimaalinen määrä tässä kahvissa on toi 120 ml tähän papumäärään, mitä tää kone kerralla tuohon laittaa. Ja kuten tästä näkyy, niin tästä tulee tämmönen ihan kivan kokoinen kupillinen ja me saamme kahvia. Ja seuraavaksi voitaisiin tehdä sitten vähän tällaista niin kuin maitopohjasta kahvijuomaa, mitkä tällä Juran Ena 8 onnistuu myös erittäin näppärästi. Tästä nostetaan alkuun vähän uuttopäätä ylös, laitetaan sopivan kokoinen lasi tai muki siihen. Sitten täällä valikossa saa nyt valittua sitten esimerkiksi täällä on cappuccino, latte macchiatoa, sitten löytyy flat whitea ja sitten esimerkiksi ihan pelkkää maitovaahtoa. Täältä löytyy lisäksi myöskin sitten vielä näitä ristrettoja ja macchiatoja. Mutta mennään tässä nyt, haluaisin demota ton maidon teille, niin tässä on tosiaan tässä laitteessa niin tää maito tulee tällaisesta niin kuin letkun kautta erillisestä astiasta. Ja tässä nimenomaan käytetään aina kun tämän koneen kanssa tehdään tää kahvijuoma, missä on maitoa, niin ihan oikeeta maitoa. Monet suosii toki nykyään näitä kauramaitoja, mistä tulee myöskin tosi hyvä, mutta nämä kannattaa vaahdottaa erikseen. Juralta saa semmoisen oikein hyvän erillisen vaahdottimen, jolla nämä pystyy vaahdottamaan. Niitä ei kannata tähän laitteeseen laittaa, koska niissä on partikkeleita ja ne tukkii sitten taas tämän maitovaahdotussysteemin. Että ihan normaali maidon kanssa. Ja tää on näin yksinkertaista. Tää hoitaa periaatteessa kaikki nyt sitten tän napinpainalluksen jälkeen. Ja näin. Sieltä tulee ekaksi tää lämmitys. Tässä välissä mä sanon, että tässä on käytetään nyt kaffaroosterin espressolattee, joka on mun mielestä näistä kaikkein paras. Nyt se rupee sitä maitovaahtoa sinne tekee, tai sitten esimerkiksi Espresso Inferno, mikä on toinen myöskin erittäin hyvä voimakas espressopapu. Noin nätisti se tekee tosta ton maitovaahdon. Sitten siinä on tämmönen 18 sekunnin intervalli, jolloin tää ehtii pikkasen tässä
laskee tää vaahto. Ja sen jälkeen sitten se alkaa uuttaa siihen tota espressoon. Ja espresson määrä on tähän ohjelmoitu nyt optimaaliseksi, eli se on 30 ml. Ja tässä näkee kuinka mielettömän kauniisti se laskee sen tonne maidon läpi ja sitten kun tässä pikkasen aikaa vielä malttaa odottaa, niin näkee, että miten kauniisti sinne muodostuu ne kerrokset. Ei muuta kuin nauttimaan. Sitten tehdään vielä kolmantena juomana tähän flat white. Eli otetaan täältä valikosta, mennään eteenpäin. Ja se on tässä. Ja tää valmistuu ihan yhtä nopeasti, kätevästi, kuin nämä kaikki muutkin ohjelmoidut juomat tässä laitteessa. Eli se on vaan napin painallus ja kone hoitaa loput. Eli flat whiteissa tulee ensiksi 40 milliä espressoa. Sen jälkeen tässä tulee tää maidon lämmitys. Ja pieni 12 sekunnin maitovaahto tuohon espresson päälle. Ja se on siinä. En mä tiedä enää, miten paljon helpommin tää voisi kotioloissa hoitaa ja aika tyylikkäästi myöskin. Noin. Nauttikaa.